Täytyy minäkin huutaa täällä selostamassa ihan hirveä. Ja siitä laitetaan spektaakkeli käyntiin. Kytälä. Todella hyvin on lähtenyt kyllä Riemu. Ei lähde höntyilemään. Tiedätkö, että kadujen maali ja Vantaa ja tyylikä. Jatkaa siitä mihin jäi. Vantaa ja pelaa Riikö. Ai, oi, oi. Nikola siis kapteenin naha. Kapteenin naha vasemmassa avustessa. Ja hyvin pelaa Korsun aukalailta. Ei, elämän kevät sieltä Riikillä jalasta. Pallo luiskahtaa omaa häkkiin nyt. Oi poja. Valitettava. Piikissä Elias Kuhti. Tämä järkelemäinen. Tässä huomataan jälleen hänen jumalainen fysiikkansa. Kyllä. Nyt ei noo tekniikka. Näet herrat Mika Halonen. Rautien hyvä haasto keskelle. Voidaankin tässä kertoa, että ensimmäistä puolella on pelattu 4-31. Ja Elfari. Hyvä sieltä Huutiselle. Erittäin pöliä maali! Mitä ihmettä tapahtuu? Majoneesi lentää monnarilla! Tänne kuivuu kasaan oikeastaan. Ja Vantta ja todella upea riisto jälleen. Varpala laukoo, hyvä laukoo. Käyttää Korsunovin siitä. Jättää, ai miten hieno kuvio oli kyllä tällä kertaa. Pakko myötää. No muoto on tosi tiukka. Murtautumismalli on varmasti, no niin nyt se murtautumismalli tuleekin sieltä. Ja laake, kun karkaa pallo, murikia sieltä, Terminen lähtee perään. Ja katkoakin pallo. Upea. Ja Vantaja. Oi, olipa hyvä laukaus. Ne oli luiskahtaa siihen väliin taas. Ei tuossa oitakaan vielä. Jättää, oli hyvä tilanne siihen Rautiainen. Rautiainen haastaa, pääsee laukaan. Ai, nyt on merkkausvirhe sinä. Kytelä pääsee rankaisemaan. Nostaa sormen pystyyn. Todella valitettava merkkausvirhe. Siellä käydään läpi Riemu pelaajien kesken juuri tällä hetkellä. Jäi Kytelä. Ja Huhtinen hyvin lähtee, hyvin vetää loppuun asti tilanteen. Tätä paata. Ja Lagerlund! Kyllä, tämä... Hyvä. Jaha! On kyllä erikoinen ja mitä ihmettä! On kyllä todella erikoinen linja tuomarilla. Nyt on jälleen tiukka tilanne, pitää Riemu puolustuksen olla todellakin hereillä. Korsun laittaa pallon sitten etukulmaan. Ai herra... Herra jumala, mitä... Pistää kyllä hiljaiseksi. Se on todella tyylikäs viimeistely. Riikillä miettii siinä. Ai, Varpala hakeutunut taakse. Nyt on pientä ylivoimaa pukkaa siinä. Elämän kevät taas. Nyt on todella epäonniset pari minuuttia tässä. 3 maalia. Todella lyhyen sisään. Hyvin pelattu. Kadulta menee kaikki tällä. Kyllä. Varsi. Skandaali. Katselusta ja poistuu yleisö. Kaikki on valmista. Peli käyntiin Riikillä ja pallo. Ai. Kyllä malttaa kärsivästi Kadu pelata nyt. Oi, nyt meinaa aloita sinne Kytälälle. Paikka Kytälä. Laukoo sinne ylänänniin pallo. Lagerbomman voimaton tilanteessa. Pakka myötää, että aika hieno hyökkäys kaikkeen. No, siinä oli järjestelmä, siitä varmasti kuviota hieltä jonkin verran. Kakkosen merkkiä. Saa nähdä mitä tulee. Ai, nyt on kyllä taas puolustuksen aulaa. Hieno, hanska torjunta. Näin rauhoittaa Kytälälle. Nyt on Riemun pakka korkealla. Kytälä siellä kutsuttaa hyvin Rautiaisen. Mitä tässä nyt enää saadaan? Nyt soljuu kyllä, todella hyvin kyllä Kadun veli hyökkää tähän. Ja on karmea kyllä toisen puolen. Ja kyllä on todella hirveä ollut. Ja nyt on kiire Riikilällä. Riikilä hyvin taistelee pallon. Aika lakennut suoraan maaliin. Oli todella hyvä hakus. Hankki ja Vapori. Ja nyt on kiire Vantteella. Näin taistelee ja ei mitään hakaa.
Herran jumala, mikä siellä tapahtuu. Oi oi, ihan parpalaa! Mitähän, ei. Ei, herran jestas, mikä Ronaldinho elastika. Viikon päästä keskiviikkona 18.10. Tuolla on ihan hyvin alkaa. 19.00. Riemu ja Nalisen. Hieno torjunta. Pelasin jo viime viikonloppuna Peikoltakin vastaan. Ihan terävä alueella. Oi joo joo joo. Eikä siinä mitään. No nyt aukeaa vaarallinen tilanne siinä. Lagerman torjuu. Nyt tää on tässä ihan viimeinen rynnistys kyllä liikunnan reempi. Odota, kyllä se reikäpaitakin sieltä varmaan jää, jos se nyt siitä ai. Nyt pelaa kyllä todella tyylikkäästi. Nyt kyllä namutel siinä. Vähän loppuun asti tilanteen, ei anna mitään palaa Lagerbomille maalissa. Ei ole kyllä Lagerbom oikein voinut maaleja mitään siinä. Hän on jäänyt yksi aika usein. Näin kytelä tulee. Rautiaisen rauten haastaa. Voi voi. Korsu on tällä sieltä päivän toisesta. Kyllä melko vapaana siellä takakolpalla. Ja Kytelä. Ja Kytelä takaa vapaa laukua ja laukua. Kyllä, vaikka nostaa hattua, hän on ottanut kyllä ne mitä pystyy. Törmänen Riikilä Parpala on juonimassa tässä alakerrassa. Oi oi, nyt on pahan näköinen tilanne. Ikonen lähtee haastamaan. Ja Parpala näyttää veskarin osaamista. Ja Riikilä ja... Noi, hieman yli 2 minuuttia jäljellä. Herman yrittää itse siitä. Yllättää paljon hänellä tilaa siellä. Parpala. Okei, okay. Aivan menee Fagerströmin yritys siellä takatolpalta. Hyvin pelattu tilanne. Ja Törmänen. Käyttää Parpala. Parpala hakee Hermania siellä. Nyt on kiire. Nyt on todellakin Törmänen yksin maalilla. Kytelä sijoittaa tyylikkästi tolpakata. Palopussi ja numerot 9-1. Nyt kyllä kylvetetään rumasti Riemua tällä hetkellä. Kyllä valitettavasti. Ja Riikilä Törmäsellä. Törmänen. Ai ai, Törmänen on vaikutuksia. Kytelä 10 siitä tyhjää pussia, ei auta enää. Kaunistelevat numeroita siinä vielä. Itkohan tässä tulee. Ja Riikilä. Täällä kuluu viimeiset sekunnit siinä. Törmänen nostaa pallo sinne. Kytelä painaa pallo takaisin. Näin loppuu ottelu. No mitä tästä nyt sanoo? Kyllä tässä aika sanoton olo on. Että...